Monikulmaisen katon räystäitä voidaan helposti muokata seuralaisen komennoilla. Katsotaan muutama esimerkki. Valitaan katto ja osoitetaan sen reunaa. Lisätään aluksi uusi valintapiste lappeen reunaan. Sitten tehdään kaareva reuna käyttäen seuralaispaletin toista komentoa. Mikäli kyseisillä toiminnoilla muokataan katon saranalinjamonikulmiota, on lopputulos selvästi erilainen. Kun katto on valittu, osoitetaan saranalinjaa. Lape jakaantuu useaksi, eli uusia syntyy valintapisteitä lisäämällä. Suorista räystäistä saa helposti kaarevia muuttamalla saranalinja kaareksi. Kaikkia toimintoja voi tietysti käyttää myös 3D-ikkunassa. Lisätään monikulmio katon räystääseen. Valittu lape sovittuu. Jos monikulmio lisätään saranalinjaan, monilapekattoon muodostuu kokonaan uusia lappeita. Valitaan seuraavaksi valinnaiset reuna-asetukset komento. Nyt voidaan yksilöidä katon räystäitä muuttamalla niiden kallistusta ja sivujen materiaalia. Voidaan myös valita reunan tyyppi, parametri, jolloin se listautuu elementtitaulukkoon. Kaikki muutokset voidaan suorittaa osoitetulle reunalle, valitulle monikulmiolle tai katon kaikille reunoille. Valitaan jälkimmäisin ja painetaan OK. Katon räystäitä voidaan siis helposti muokata ja yksilöidä.